Moro, tervetuloa uuden videon pariin. Meikäläinen katsoi tänään tuossa tuolla TV:stä Tour of Luxembourg tai Tour de Luxembourg pyöräilykilpailua. Mä katsoin myös eilen videon tämmöiseltä kanavalta kuin Charlie Carves and Cycling. Kannattaa käydä tsekkaa, jos kiinnostaa pyöräily. Sisältö tosiaan englannin kielellä tosin, mutta hyvää sisältöä tekee tämä kaveri. Hän teki eilen videon ja siinä oli vissiin vähän audion kanssa ongelmia, niin se on poistettu tästä kanavalta, mutta ehkä hän lataa se uudestaan tai jotain. Mutta mä sain siitä inspiraation sekä tästä tämän päivän kisasta, eli siellä oli tosiaan tänään Tour de Luxembourg kakkosetappi, itse asiassa tässä on nyt ykkösetappi, mutta Hirsch oli siellä tosiaan mukana Emiratesin joukkuessa tai UAE-joukkuessa. Ja, hän on jo tosi hyvin tänään, tosi järkevästi mun mielestä. Ja mä katsoin sitten tästä Pro Cycling Statsista hänen niinku viime aikojen suorituksia. Täällä löytyi tosiaan niinku Donostia San Sebastian klassikoa voitto, Bretagne Classic voitto ja sitten kolme tämmöistä Italian yhden päivän kisan voitto. Eli 5 voittoa putkeen, mikä on niinku todella kova, vaikka tässä nyt on, no tässä on 2 World Tour kisaa ja sitten 1.1 ja sitten 1. Pro kisoja 2 kappaletta. Mutta tosiaan tämä Coppa Sabatini oli se, niinku, tästä oli itse asiassa tuossa Tour de Tietämä, eli täältä katsotaan, niin tämän TDT Unibet Cycling Teamin YouTube-kanavan video kannattaa käydä tsekkaa. To Italy, where normally the weather is good, but not since I'm here. So yesterday we rode Coppa Sabatini, 1 point pro race, and yeah. Heillä oli Axel Huens oli siellä irtiotossa mukana koko päivä, ja siitä oli hyvä kuvaus. Oli tosiaan tosi sateinen päivä, ja he kuvasi siellä kisan etenemistä sillä tavalla, että siellä aika nopea irtiotto siitä alusta, ja sitten isommat tiimit, eli tässä nyt tietenkin UAE ja Astana muun muassa, niin sitten vähän blokkas siellä sitten tietä, niin kuin nyt tämmöisissä ammattilaiskisoissa yleensä tapahtuu tosi usein. Mutta sitten voidaan katsoa tästä tosiaan tätä one how, eli kuinka tämä kisa voitettiin. Ja täällä lukee, että 36 kilometriä soolo. Ja miksi tämä nyt on niin kuin merkittävä asia? Niin me nähdään täällä, että ja TDT Insidein videolta nähtiin, että irtiotos oli mukana tosiaan. For the race, the wind was expecting a little bit worse weather. Thunderstorm is just around the corner here. Yeah, we expected a lot of rain. But yeah, on the climb we lost, every climb we lost 20 seconds. But we stay together. 10k to go, actually. Almost 10k to go now. Come on. All out now, Axel, all out now. Nothing to lose for your 4 guys. Come on, come on. Get to here, she's still safe. I was just pushing and hoping that they were empty, as I am. I knew that he was fast, so I thought that was a really good wheel. He won the San Sebastian Classic, he won the Bretagne Classic. Hij won de Grand Prix Industria en nu wint hij zijn 4e koers op een rij voor Hirschi in de Coppa Sabatini. Is hij de beste met veel voorsprong en met overmacht. Kokonaiskilpailun voittaja tältä vuodelta UAE:lta ja mut se niin kuin että he menettää nyt tämmöisen kaverin ehkä omasta halustaan, en toki tiedä niin kuin tätä taustaa, mutta tämä nyt esiintyy aika jännässä valossa, että Mark Hirschi on nyt voittanut 5 tosi kovaa ammattilaiskisaa tässä viimeisen, sanotaan, kuukauden sisään, vähän reilu. Ja nytkin on tosi hyvin mukana täällä Tour de Luxembourg niin kuin kokonaiskilpailussa. Ja tosi niin kuin hienosti jo tänään järkevästi, vaikka oli niin kuin kirjeetappi, niin keräili bonussekuntteja ja muuta. Ja sitten tämä, että hän pystyy ajamaan 36 kilometriä yksin, tämän tason kavereita vastaan. Nämä ei ole kuitenkaan tässä, niin kuin, vaikka tässä nyt kyse on niin kuin 1. Pro-kisasta, eli ei ole niin kuin World Tour-kisa, mutta nämä kaverit täällä, niin nämä ei ole mitään niin kuin harrastelijoita. Että
tämä on niin kuin oikeasti, puhutaan niin kuin 5 tunnin kisasta, 200 kilometriä. Ja tästä voitaisiin katsoa tämä profiilia, niin tosiaan hän on niin kuin ajanut, sanotaan niin kuin näiltä main, sen soolon. Siellä on kuitenkin ollut ihan niin kuin nyppylääkin. Ja näin poispäin. Ja sitten tietenkin näissä pitää muistaa, että tässä on alamäkiä paljon, missä joukon, tai niin kuin tämmöisiä oikeasti pidempiä useamman kilometrin alamäkiä, missä niin kuin se pääjoukon hyöty tai irtiotonkin, useamman miehen irtioton hyöty on tosi iso. Että se, että tämmöinen kaveri pystyy pitämään 36 kilometriä yksin johtoa, ja vielä todella surkeassa kelissä, eli se oli tosi kova sade ja tuuli tuona kisapäivänä, niin mun mielestä on tosi niin kuin merkittävä suoritus, ja niin kuin, tämä on Tudor Pro Cycling-tiimille ensi kaudeksi kyllä niin kuin todella hyviä uutisia, että hän on tehnyt muutenkin kovia kiinnityksiä ensi kaudeksi, ja muun muassa tuon Julian Alaphilippe, eli entinen maailmanmestari, on myös heillä ensi kaudella, ja näin poispäin, niin on kyllä niin kuin kova niin kuin, tästä voidaan itse asiassa katsoa, minkälainen jos tämä nyt lataa. Joo, eli täällä on sopimuksia tehty jo aika paljon ensi kaudelle, niin kuin näkyy. 28 kaveria on kiinnitetty jo ensi vuodeksi, ja tosiaan Hirsi löytyy sieltä, ja niin kuin sanoin, niin Alaphilippe, tosi kova nuori saksalainen, Saksan mestari, Marco Brenner, Alberto Dainese, Arvid de Klein voitti World Tourkisan tänä vuonna. Pari ruotsalaista kaveria, Erikssoni, Jakob ja Lukas, ja sitten toki kaikki muutkin kovat miehet tästä, niin Tudor tulee olemaan kyllä tosi kova ensi vuonna, mä uskallan näin väittää, ja jos he pääsee Grand Toureja, tai kun pääsevät ajamaan, niin siellä voivat tavoitella niinku jo merkittävää menestystä mun mielestä. Mutta joo, kannattaa käydä tosiaan ottaa tämä kanava seuraukseen, jos se uusi video tulee myös tästä samasta aiheesta, niin sieltä näkee ehkä vielä vähän kattavammin, mutta kannattaa ottaa Hirsi tosiaan seuraukseen. Kaveri on 26-vuotias, ei mikään ikäloppu vielä, että hänellä on kyllä uraa vielä jäljellä, jos niinku kiinnostaa ajella, ja näillä esityksillä varmasti niin töitä riittää. Tässä rankingin mukaan hän on niinku 7 tällä kaudella, niinku UCI World Rankingissa, eli Pogacar Evenepoel, Philipsen, Van der Poel, Roglic, Van Aert on ainoastaan edellä, eli niinku kohtuu kovia tekijöitä, että totta kai Hirsi on, niinku, tämä nyt ei ole mikään sinänsä yllätys, mutta ehkä niinku kuitenkin jonkun tason pieni yllätys, että hän on pystynyt noinkin paljon nyt dominoimaan suorastaan näitä niinku kisoja. Mutta joo, semmoinen video tällä kertaa, pidetään tämä nyt aika lyhyenä, että vähän tämmöinen ehkä turhahko video, mutta halusin tästä tehdä videon, koska tämä oli mun mielestä tosi niin kuin jännä juttu ja jännä niin kuin yhdistelmä tämän siirron kanssa samaan aikaan, niin tällaista. Harmi, että tosiaan tässä oli Hirsin Stravaa, mutta siellä on tosi vanhoja päivityksiä ainoastaan, että mitään niin kuin tehodataa tai muuta ei ole saatavilla, mutta hauska tapaus ja kova kaveri on kyllä kyseessä, niin ei mitään. Laitahan peukkuun videolle, jos tykkäsit tämmöisestä höpöttelystä ja kanavatilaukseen. Ja mepä nähdään ensi videon parissa. Se on moro!